alas, koska loitsusi vaikuttaa siihen. Mielenkiintoisinta tekniikkaa. Ilpatti halpatti silmät fotsus. Luuta alas heti. Niin hirvittävän Nyt me lähdemme kotiin. Pääsetkö ylös? No tietysti. Sinun täytyy jäädä pitkällesi. Noita teidät makailee. Säälittävää. Joutua kaikista maailman paikoista juuri Muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyrää Muumitalossa. Ruuasta. Olet satuttanut selkäsi. Pysy sängyssä. Mitä minulle on tapahtunut? Oi luuta, se on tahdon luutani. Se ei tule alas, koska loitsusi vaikuttaa siihen. Kaikki puut eivät Ilpatti halpatti silmät fotsus. Luuta alas heti. Nyt me lähdemme kotiin. Pääsetkö ylös? No tietysti. Sinun täytyy jäädä pitkällesi. Noidat eivät makaile. Ja vieraat ovat tervetulleita. Säälittävää. Joutua kaikista maailman paikoista juuri Muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyryyttävää. Muumitalossa. Olet satuttanut selkäsi. Pysy sängyssä. Mitä minulle on tapahtunut? Oi luuta, missä se on? Tahdon luutani. Se ei tule alas, koska loitsusi vaikuttaa siihen. Ilpatti halpatti silmät fotsus. Luuta alas heti. Nyt me lähdemme kotiin. Pääsetkö ylös? No tietysti. Ruuasta. Sinun täytyy jäädä pitkällesi. Noidat eivät makaile. Käyttävät untosarvea. He mylvivät niin hirvittävän kovalla Säälittävää. että puutähdet Joutua kaikista maailman paikoista juuri Muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyrää Muumitalossa. matkoillaan etsimään Olet satuttanut selkäsi. Pysy sängyssä. Tällä riittää Mitä minulle on tapahtunut? vieraat ovat tervetulleita. Oi luuta, missä se on? Tahdon luutani. Se ei tule alas, koska loitsusi vaikuttaa siihen. Ilpatti halpatti silmät fotsus. Luuta alas heti. Nyt me lähdemme kotiin. Pääsetkö ylös? No tietysti. Sinun täytyy jäädä pitkällesi. Noidat eivät makaile. Piikkihännät ovat vaeltajia. Säälittävää. Laaksoon silloin tällöin Joutua kaikista maailman paikoista juuri Muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. ja vieraat ovat Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyrää Muumitalossa. Olet satuttanut selkäsi. Pysy sängyssä. Mitä minulle on tapahtunut? Oi luuta, missä se on? Tahdon luutani. Se ei tule alas, koska loitsusi vaikuttaa siihen. Ilpatti halpatti silmät fotsus. Luuta alas heti. Piikkihännät Nyt ovat me lähdemme kotiin. He tulevat Pääsetkö ylös? No tietysti. matkoillaan Sinun täytyy jäädä pitkällesi. Noidat eivät makaile. etsimään. Täällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Säälittävää. Joutua kaikista maailman paikoista juuri Muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Käyttävät Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyrää Muumitalossa. että Olet satuttanut selkäsi. Pysy sängyssä. Mitä minulle on tapahtunut? niin helposti. Oi luuta, missä se on? Tahdon luutani. Se ei tule alas, koska loitsusi vaikuttaa siihen. Matkoillaan etsimään Ilpatti halpatti silmät fotsus. Luuta alas heti. syötävää ja vieraat Nyt me lähdemme kotiin. Olet satuttanut selkäsi. Pysy sängyssä. äänellä. Mitä minulle on tapahtunut? Puutähdet putoavat puista. Oi luuta, missä se on? Tahdon luutani. Se ei tule alas, koska loitsusi vaikuttaa siihen. Piikkihännät ovat vaeltajia. Ilpatti halpatti silmät fotsus. Luuta alas heti.
Nyt me lähdemme kotiin. Onneksi täällä Pääsetkö riittää ylös? syötävää No ja tietysti. vieraat ovat tervetulleita. Au! Sinun täytyy jäädä pitkällesi. Noidat eivät makaile. Jatkakaa ruuasta. Tehkääpä mielenkiintoista Säälittävää. käyttäkää Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. hirvittävän kovalla Muumipappa äänellä, kantoi sinua että koko matkan. puutähdet putoavat Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyrää muumitalossa. Ai! Olet satuttanut selkäsi. Pysy sängyssä. Mitä minulle on tapahtunut? Oi luuta, missä se on? Tahdon luutani. Se ei tule alas, koska loitsusi vaikuttaa siihen. Hilpat, haukkati, silimati, foksit, luuta-alaset. Nyt me lähdemme kotiin. Pääsetkö ylös? No tietysti. Au! Sinun täytyy jäädä pitkällesi. Noidat eivät makaile. äänellä, että puutähdet putoavat Säälittävää. eivät luovuta lehtiä Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyrää muumitalossa. Ai! Olet satuttanut selkäsi. Pysy sängyssä. Mitä minulle on tapahtunut? Oi luuta, missä se on? Tahdon luutani. Se ei tule alas, koska loitsusi vaikuttaa siihen. sarvet. He mylvivät Hilpat, niin haukkati, hirvittävän silimati, kovalla foksit, äänellä, luuta-alaset. puutähdet putoavat Nyt me lähdemme kotiin. toisaalta. Pääsetkö ylös? No tietysti. Niin helppo. Au! Sinun täytyy jäädä pitkällesi. Noidat eivät makaile. Säälittävää. Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyrää muumitalossa. Ai! Olet satuttanut selkäsi. Pysy sängyssä. Mitä minulle on tapahtunut? Äänellä, että Oi luuta, missä se on? Tahdon luutani. Se ei tule alas, koska loitsusi vaikuttaa siihen. Hilpatti, haukkati, silimati, foksit, luuta-alaset. silloin tällöin Nyt me lähdemme kotiin. Pääsetkö ylös? No tietysti. Au! Sinun täytyy jäädä pitkällesi. Noidat eivät makaile. Säälittävää. Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. hirvittävän kovalla äänellä. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyrää muumitalossa. Kaikki puut Olet satuttanut selkäsi. Pysy sängyssä. Mitä minulle on tapahtunut? he tulevat suurella. Oi luuta, missä se on? Tahdon luutani. Se ei tule alas, koska loitsusi vaikuttaa siihen. Täällä riittää syötävää ja Hilpat, vieraat haukkati, silimati, foksit, luuta-alaset. Nyt me lähdemme kotiin. Pääsetkö ylös? No tietysti. Sinun täytyy jäädä pitkällesi. Noidat eivät makaile. he mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että Säälittävää. Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyrää muumitalossa. Ai! Olet satuttanut selkäsi. Pysy sängyssä. Mitä minulle on tapahtunut? Oi luuta, missä se on? Tahdon luutani. Se ei tule alas, koska loitsusi vaikuttaa siihen. tekniikkaa.